Ja, wisst, jawohl, yes. Nee, toki hittelen, niin usean tien kirjoilla. No juu, siinä 7 ja 8. Tuntuu vielä olevan niin kuin aika paljon yhtä. Väsyneesti eteenpäin, hei. Monet väittää, et mulla on otsaa kuin Niina Herralalla. Ja kehän rahkin on kuin Frederikki pelaajan. Uke radalla kuin Räikkönen. Mutten ala kimittää, en oo piripää, kello fiilis pää. Tää, pälvi kalju ei jeesaa skinikään. Tää sellaista matskuu, et mummuskin kastuu, jos tuntuisit tastu sisään. Ja sit maksuu lisää, kun seduhaali massit hekumaani tatsille. Ja taas on sylki suus. Ja paavot murtuu kylkiluu. Hei, mulla on enemmän läppi kuin Wikströmin. Ja jos rap-nikat haluu biiffiä, se on Lindströmiä. Ja sit syödään hyvin. Jos te haluatte myllyä, niin lyödään sit kynil. Mulla on enemmän tekstiä kuin Kari Hotakaisel. Ja poka joka naisen. Paitsi indikas ne mimmit. Ne haluu et mun lukio yhtä timmi kuin Milli Vanillin. Rillit silti vaan killii. Kun johtaja tuo purol, Svede filmis, apropo, neito, me takas katsomoon, hey ho. Hey lady, I wanna fuck with you, maybe, cause you're a prostitute, you're an obstacle, so suck my dick, like a popsicle, yeah, give it a lick. Hey lady, I wanna fuck with you, maybe, cause you're a prostitute, you're an obstacle, so suck my dick. Yeah, arvioi tilanteet, kun ne menee hankaliksi. Toimi sankari naisten luureihin vastaille. Sano vanhemmille, neidit kasvaa koht. Niiden makeet bilehillemekot laskeutuu. Kun mä tuun täältä, kaikki puupäät ja muut määkijät ei taju mitään. Vaan ne kuulee ääniä ja huulet käy vielä, vaikka sanottavaa. Ja korvien välis kulkee tuuliväyli, niin kuin sanomatalo. Ja Kiasman välis näit mestoin nousee ylös, varmaan Viagra-hädi. Ja makasineet käy koht snobi, lihavaa täti. Kuhan on purettu ja tilalla on nätit. Kliinit rakennukset, väki fiilistelee pahennukses. Kunnes ale puskee, mut niiteen mäki. Kuhan mustet riittää ja riimeel räin. Mone suutsivista, jos sun luit kivistä. Ja muisti pätki, älä kuiski mitä. Vaan huiski äkki, häti, ILS, MOD ja HUGE. Syyllinen siihen, et loppuu paskalevyjen myyminen. No, ei se mitään. Sydämelliset kiitokset. Sitä tämmönen liikemies kulkee niin ajatuksissaan lomillakin. on viitsistä junoo. Yes, I know. Ai. Nythän on niin, että yritetään pärjällä, että ollaan Suomella vaan, kun kerran Suomessa ollaankin. Hey lady, I wanna fuck with you, maybe, cause you're a prostitute, you're an obstacle, so suck my dick like a popsicle, yeah, give it a lick. Hey lady, I wanna fuck with you, maybe, cause you're a prostitute, you're an obstacle, so suck my dick like a popsicle, yeah, give it a lick. Joo, tuohon nyt käänteeksi vielä se...